Tervetuloa Impact-muutoskampanjan Design Think Tank-tilaisuuteen. Minä olen Pertti Aula, toimin Muotoilukeskus Muovassa tutkimuspäällikkönä ja olen toiminut tehtävässä noin 4 kuukautta, että varsin tuore henkilö täällä Muovassa ja tuore henkilö myöskin Vaasassa. Ja tänne Vaasaan muutin tuolta Vantaan sydämestä Korsosta, mutta en voi käyttää sitä niin minkäännäköisenä vertauksena tähän Vaasaan, että mun menneisyys Vaasassa on vain 1 vuoden mittainen. Eikö Vantaalla on 1 vuoden mittainen ja Korsossa. Ja oikeasti on tosi Rovaniemeltä. Rovaniemellä asun suurimman osa elämästäni ja siellä on kouluttautunut teolliseksi muotoilijaksi. Yrittivät tehdä musta ihan oikeita muotoilijaa, mutta musta tuli tämmönen enemmän muotoilun ihmettelijä, tutkija ja opettaja. Ja täälläkin muutama työntekijäkumppanini on vähän niin kuin minun käsien läpi tänne päätynyt ja heitä sitten seurailin kanssa tänne samaan paikkaan. Tämmöinen elämän mahdollisuus minulle kävi. Mutta tämän päivän aiheena on, että miten Vaasaan tai Vaasasta saadaan nuorille kiinnostava paikka. Miten me saamme nostettua pitovoimaa ja vetovoimaa, että nuoret löytää ja pysyy ja kokee Vaasan heille sopivana kaupunkina. Iso tehtävä ja aihe on kriittinen. Jos ne nuoret häipyy, niin siinä häipyy meidän tulevaisuus. Mutta mä tästä pito- ja vetovoimasta kerron vähän niin kuin oman tarinan tästä Vaasasta, että miten minä olen kokenut sen uutena vaasalaisena. Voi jo 4 kuukauden jälkeen puhutella itseäni vaasalaisena. Ja miten se niin kuin minussa näkyy ja yritän tehdä sillä semmoista niin kuin eron tekoa ja näkökulmaa nostaa siihen, että kuinka kaukana minä ainakin olen siitä nuorten näkökulmasta. Tosiaan 4 kuukautta sitten kesän lopulla muutin tänne, toki työpaikan olin jo sopimuksen allekirjoittanut keväällä, että siinä sen henkisen painin kävin läpi, että muutanko tänne vai jäänkö etätöihin ja onneksi päätin muuttaa ja etsin asuntoa. Vaatimuksena oli tietenkin lähetä keskustaa, että keskustaan lyhyt kävelymatka ja löysin sen tuosta Hietalahdesta. Totesin, että tähän niin kuin ensimmäisellä tutustumiskäynnilläkään. Ja tätä ennen mä olin Vaasassa ollut 2 yötä hotellissa niin kuin 20 vuoden aikana. Että mulla Vaasa oli todellakin tuntematon paikka. Mutta Hietalahti tuntui heti oikealta paikalta. Tämähän on siisti paikka ja täällä voi niin kuin elämää aloittaa. Ja ainakin alkaa katselemaan, että mihinkä tässä niin kuin, löytyykö vielä parempi paikka asua Vaasasta. Ja sitten lähdin tutustumaan Vaasan kaupunkiin. Mulla oli se vaatimus, että kävelymatka pitää olla keskustaan. Ja ihmetellyt ja pitkään ihmetellytkin niitä, että onpas niin kuin tyylikäs tämä kaupunkikuva, että pitkin tämmöisiä boulevardityyppisiä katuja saan kävellä kaupungin keskustaan, mistä löydän varsin viihtyisän torin. Sinne voi pistäytyä torin kahvilaa ja nauttia sitten ilmapiiristä, mikä siellä Vaasassa on. Torin molemmilta puolilta löydän ne kauppakeskukset, mitä minä juuri tarvitsen. Sieltähän juuri oikeat kaupat löytyy ja kaikki. Ja torin kupeista löytyy sitten kävelykatu. Kävelykadusta löydän kaikki ravintolat, mitä haluan. Se on ihan, jos mä haluan burgerille, mulle löytyy tarpeeksi laadukas burgeripaikka. Haluan hyvälle illalliselle, että jos sattuu joku ystävä olemaan mukana, niin löytyy hyvä illallispaikka. Löytyy hyviä baareja, juuri sopivia, ihan kun ne olisi tehty muuta. Ja sitten kun lähdetään sitten menemään kävelykatua kohti merta, niin päästään merenrantaan, mistä löytyy myös ravintoloita. Siellä voi käydä iltakävelyllä, nauttia sitten meren läheisyydestä ja niistä laivarivistöistä siinä. Nämähän on todella loistava. Siihen voi pistäytyä sitten terassille juomaan sen iltaoluen tai iltaviinin ja nauttia
mun mielestä suorastaan kansainvälisestä tunnelmasta ja todella niin kuin hienosta paikasta. Kulttuurinälkäkin on täytetty täydellisesti, että siinä on heti Kuntsi ja siinä on heti taustalla useampi muukin museo. Ja se on pistänyt mutkin hankkimaan jopa ensimmäistä kertaa elämässä museokortin. Kerrankin on niin lähellä, heti siinä kävelymatkan päässä on kaikki. Harrastusmahdollisuudet on löytyneet. Sieltä löytyy välittömästi Alma. Kaupunkihan ystävällisesti toivottanut tervetulleeksi ja antoi 10 euron oikein seteli, että saa niin käyttää se Alman ilmoittautumismaksuun. Ja sieltä löytyy valtavasti kursseja ja tässä jos merenjumalat suo, minustakin tulee saaristolaislaivuri ensi kuussa. Että, se on tällaiselle maakravulle, joka ei koskaan edes uinut meressä, niin se on minun mielestä aika hyvä saavutus. Sitä on niin itsekin ihmetellyt, että tämmöisenkin on päässyt ja tämmöinen on niin löytynyt. Miten se oli sekin siellä. Ja toisaalta sitten elokuvateatteri Ritz, minkä ihan sattumalta löysi, että mikä paikka se tällainen. Tähän näyttää vähän erilaista. Ei ole semmoinen perus elokuvateatteri enää. Ja ensimmäisen kertaa sitten menin sinne ja katsoin, no, ei voi olla elokuvateattereita, joka on suoraan niin kuin 60-luvulta. Täällä on niin kuin kalusteet ollut täällä niin kuin yhtä kauan kuin muu eläin. Että ei tämäkin voi olla mahdollista, että tämä niin kuin ilmapiiri oli niin kuin tämmöiselle muotoilijalle ja taiteenmaisterille niin ihan niin kuin täydellistä. Että siellä ja se tarjonta, mitä Ritsissä on, että siellä on vähän tuommoista ei mainstream-elokuvaa ja live-konsertteja ja tapahtumia ja niin nämähän oli ihan niin kuin, että eihän tässä niin kuin kävelymatka kotoa ja tällainen löytyy näinkin läheistä. Ja sitten muut harrastukset, kuvitellaan, että kuntosalihan pitää meikäläisen ikäisen käydä kuntosalilla. Tai ainakin olla mielessään koko ajan menossa sinne. Mutta niitäkin pystyy niin valitsemaan, että katsoo, että missä käy niin olympia- ja MM-mitalistit. Niin mähän käyn tietenkin totta kai samassa paikassa. Eihän mihinkään muuhun niin kellarikymiin kyllä lähde. Että sehän pitää katsoa, että se ympäristö on yhtä loistavaa. Ja sitten mulla tietenkin on koira. Mulla on semmoinen vanha eläkkeellä oleva metsästyskoira, joka on kanssa nauttinut kaupunkielämästään nyt. Ja koiran ulkoilutusmahdollisuudet on loistavat, että harvoin, enpä ole koskaan ajatellut, että voin ulkoiluttaa koiraa niin meren rannassa. Ja sieltä löytyy valtavan hienoja kävelyteitä ja polkuja ja paikkoja, mitä voi itsekin ihailla, että se ei ole semmoista niin kuin pimeässä pyörätiellä tai tienreunassa kulkemista. Kaupungissa liikkuminen autolla. Mullahan tietenkin on auto. Mähän kuljen tuolta Hietalahdesta tänne autolla. Eihän mä pyörällä voi tulla autolla. Niin se vaikuttaa aika kuitenkin hyvää. Olemme kuullut sitä paljon kritiikkiä, mutta en mä tiedä, kun Korsossa asuu vähän aikaa, niin kaikkialle on kauhean mukava mennä. Että ei täällä ruuhkat ole aika lyhyitä verrattuna niihin ruuhkiin. Että jos Tuusulan väylällä seisot 45 minuuttia paikallaan, 400 autoa sun ympärillä, niin nämä ruuhkat on aika pieniä ja tämä liikenne on aika joustavaa. Polkupyörää on pari kertaa kokeillut ja pyöräpaanojahan tänne tulee, että nämäkin on vähän niin kuin tilauksesta mulle, että miten ne tonkin niin kuin osas ajatella. Sitten mulla on tuossa työpaikka, mulla on parkkipaikka, ehkä niin kuin kaupungin komein parkkipaikka ainakin on, että harvoin niin tuollaisella merinnäköalalla saa autoaan pitää. Että se on niin kuin välillä vähän ihmetyttääkin. Ja tällainen työpaikka sitten, että tullaan tämmöiseen niin kuin vanhaan puuvillatehtaaseen. Ilmapiiri on aika loistava, miellyttävä suorastaan. Työkaverit on loistavia. Et silleesti se ei kaduta. Että voi niin yksinkertaisesti sanoa, että Vaasa on aika täydellinen paikka. Annika on kyllä kysellyt minulta monta kertaa, että kaipaanko Rovaniemelle. Että en kaipaa yhtään Rovaniemelle. Rovaniemi on erilainen paikka. Jos mä katson sitä Rovaniemia, niin se on niin semmoinen vertailukohta, että sehän on niin matkailun pääkaupunki Lapissa.
Ja se koko kaupunki on muuttunut. Se on täynnä hotelleja se keskusta. Se on niin kuin matkailukeskus. Siellä ei ole kellään paikallisella asiaa. Mitään tarvetta mennä keskustaan. Torikin on siirretty sinne sivuun. Niin se on, niin kuin, se on aika karu niin kuin vertailukohde. Mutta ei enempää haukuta mun synnyin kaupunkia kuitenkaan. Että mulla on vielä kesämökki siellä, että kyllä mä sielläkin käyn. Mutta jos katsotaan taas sitä, niin kuin sitä pito- ja vetovoimaa, kun ne mittarit on niin kuin mun kohdalla aika korkealla. Ja tähän meidän päivän aiheeseen liittyen, kun mä oon tämmönen puolivallaton yli 50 mies, niin Vaasa ei varmaan pysty, niin kuin, Vaasan tulevaisuus ei aivan niin kuin kovin kauan ole mun harteilla. Ja tää kaupunki onko tehty mulle. Mä oon nähnyt nuorisoa täällä, niin mä oon nähnyt ne niin semmoisessa vapaaehtoisessa, omaehtoisessa tekemisessä. Mä oon nähnyt ne siellä Arboretumissa, missä on se frisbee-golfrata. Sitten siinä vanhan raviradan, Ravikadun puolella vai Ravitiekö se on, niin siinä on se raviradan aita, joka on ilmeisesti sallittu graffitien tekoon. Niin siellä mä oon nähnyt semmoisessa omaehtoisessa toiminnassa nuoria. Tokihan tällainen urheilupaikkoja ja stadioneita ja futista ja lätkää on kaikille nuorille. Ja no ne lätkä ja futiset, nehän on kyllä mulle tehtyjä nekin vähän niin kuin tilauksesta, että ei se parikymppinen nuori välttämättä sinne lähde. Kyllähän sillä moni löytää itsensä sieltäkin. Ja harrastuksia on mahdollisuuksia, mutta siltikin mä niin kuin näen, että se pitovoima siellä nuorten puolella mahtaa olla erilaisista asioista kiinni kuin minun pitovoima. Ja mitä ne on ne pitovoima ja vetovoima tekijät, mitä ne nuoret haluaa. Ja miten me saadaan ne tänne niin kuin viihtymään täällä, asumaan täällä, elämään täällä ja tekemään innovaatioita täällä. Tosiasiahan on, että moni vaasalainen nuori lähtee täältä. Koska kukaan nuorihan, nehän ei usko, että sillä kotipaikkakunnalla kaikki on hyvin. Ja ne käy hakemaan vauhtia tuolta Korsosta tai Vantaalta tai Turusta. Se on ihan varma. Mutta kyllä ne huomaa siellä sen sitten, että kuinka paljon paremmin asiat oli täällä. Sitten ne tulee takaisin. Sen takia ne pitää niinku kattaa niitä nuorisoa aika paljon, jotta me osoitetaan niille, että tämä on ihan oikeasti, tämä on loistopaikka elää. Ja sitten kun ajatellaan tätä nuorisoa, että se, että me osoitetaan tämä kaikki, että niillä on epämukavaa ehkä täällä, sitten on kaikki ilmastonmuutokset, kyberuhkat, sodat, yleinen epävarmuus siitä tulevaisuudesta. Niin meillä on niinku iso työ, meillä on vaativa työ. Tämä on suorastaan viheliäinen ongelma. Sehän sanotaan tämmöinen wicked problem ajatusmallilla, että tämä on niinku ilkeä. Tämä ongelma on jotenkin semmoisessa niinku systeemitasolla, että tämä systeemi on nyt niinku, se on varmaan mun ikäiset kaverit suunnittelee sitä tuolla kaupunginsa, niin ne osaa katsoa, että minä viihdyn täällä. Mutta sitten kun mä aletaan muuttaa sitä systeemiä, niin mun pitää antaa periksi. Mun pitää ymmärtää se, että mun pitää luopua näistä saavutetusta eduista. Ja antaa se tilaa myös niille nuorille.